Sitten seuraava potilas. Risto, mä tuun nopeasti, mutta Risto pyytämättä. Hän laittaa myös kuulokkeet korville. Joo. Tervetuloa hyvä yleisö seuraamaan Tampere Unitedin kotiottelua. Vastassa tänään on siis HJK, eli huonot jalkapallokengät. Kenkä on venäjäksi popo, ja tuo äskeinen oli siis popovitsi. No, uimahallin pesutiloissa Popovic kysyi Muuriselta, mikä on ydy. Miten niin, mikä on ydy, vastasi Muurinen. No kun seinällä lukee näin, ennen altaaseen menoa, pese ydy. Ennen avauskokoonpanoja kysyn, että mistä tietää, että HJK on tekemä maali haisee, koska kaikki hesalaiset alkaa heti tuulettamaan. Miksi HJK:ssa pestään pyykkiä ekaksi perjantaina, sitten sunnuntaina ja vielä seuraavana lauantaina? No koska pesutuvan ovessa lukee pesuhla. Ja sitten vielä HJK:n kokoonpano. HJK:n kokoonpano. Maalissa J. Edgar Imuri. Puolustuslinja. Vain pakki puuttuu. Keskikenttä on keskellä kenttää. Kärkipelaajat. Ne on lainassa Nepalin kolmas divarijoukku Everestin palloiiroilta. Pippo Paudi ja Chimpa Ngawa. Valmentaja Antti Murinho Muurinen. Miksi HJK-laiset pystyy käymään niin nopeasti vessassa ennen peliä? Niillä kaikilla on shortsit. Kiitos.